Oppitunti 1. Puhdistussalaliitto. Heti kun olet puhdistanut sen, hän pyytää isäni, veljeni, siskon ja minut auttamaan häntä siivouksessa. Tämä järjestys kuulostaa tutulta monissa kotitalouksissa. Suunnitteleeko hän työtä koko perheen ottamiseksi tietoisesti mukaan? Joskus koordinoinnin tavoitteena on suorittaa tehtävät nopeammin ja rakentaa tiimityötä. Tuntuvatko kaikki hyödyllisiksi, kun heille annetaan selkeät roolit? Selkeät roolit vähentävät sekaannusta ja lisäävät tehokkuutta. Luuletko, että jotkut perheenjäsenet voivat tuntea olevansa hyväksikäytettyjä? Koettu hyväksikäyttö voi aiheuttaa kaunaa ja jännittävää vuorovaikutusta. Pitäisikö askareet antaa suostumuksella ja selityksellä? Vapaaehtoinen sopimus edistää yhteistyötä ja säilyttää ihmisarvon. Estävätkö lyhyt suunnitelma ja aikataulu viime hetken pyynnöt? Yksinkertainen suunnitelma selventää odotuksia ja kunnioittaa henkilökohtaista aikaa. Voisiko sukututkimus vaikuttaa tehtävien jakautumiseen? Aiemmat mallit muokkaavat rooleja ja odotuksia perheen dynamiikassa. Onko kiistanalaista vaatia perinteisiä sukupuolittuneita työjakoja? Sukupuolten jakautuminen herättää keskustelua oikeudenmukaisuudesta ja kehittyvistä normeista. Pitäisikö neuvottelujen korvata oletustehtäviä jaettaessa? Neuvottelut edistävät oikeudenmukaisuutta ja mallintavat kunnioittavaa viestintää. Motivoivatko kannustimet tai jaetut palkkiot osallistumista? Jaetut palkinnot, kuten yhteisöllinen ateria, kannustavat yhteistyöhön. Luuletko, että julkinen ylistys lisää auttamishalukkuutta? Vilpitön tunnustus vahvistaa positiivista käyttäytymistä ja moraalia. Voisiko politisoitua keskustelua palkattomasta kotityöstä ilmaantua? Keskustelut näkymättömästä työstä tulevat usein kuumiksi ja tarpeellisiksi. Pitäisikö median ja tekijöiden korostaa kotityön arvoa? Näkyvyys vahvistaa panokset ja tukee kehotuksia oikeudenmukaisesta kohtelusta. Hyötyykö lasten työtaitojen opettaminen heidän tulevaa itsenäisyyttään? Varhainen osallistuminen rakentaa osaamista ja elinikäistä vastuuta. Pitäisikö tehtävien vastata ikää ja fyysistä kykyä mahdollisuuksien mukaan? Ikään sopivat tehtävät takaavat nuorten auttajien turvallisuuden ja menestyksen. Estävätkö kiertävät tehtävät uupumuksen ja ikävystymisen? Kierto jakaa vastuuta ja edistää laajaa taitojen kehittämistä. Uskotko, että kirjoitetut työkaaviot vähentävät konflikteja? Kaaviot luovat läpinäkyvyyttä ja vähentävät epäselvyyttä odotuksista. Pitäisikö seuraukset ja palkkiot olla selkeästi ja oikeudenmukaisia? Oikeudenmukaiset järjestelmät ylläpitävät luottamusta ja vastuullisuutta osallistujien keskuudessa. Voisivatko kulttuuriset normit vaikeuttaa uusien työkäytäntöjen omaksumista? Kulttuuriset odotukset vaikuttavat hyväksymiseen ja vaativat herkkää muutosten hallintaa. Auttavatko avoimet perhekokoukset neuvottelemaan kotitalouden rooleista uudelleen? Perhekokoukset tarjoavat jäsennellyn foorumin huolenaiheiden ja ratkaisujen ilmaisemiseksi. Pitäisikö myös emotionaalinen työ tunnustaa ja jakaa? Emotionaalinen työ on tunnustettava fyysisten askareiden rinnalla aidon oikeudenmukaisuuden saavuttamiseksi. Onko joidenkin tehtävien ulkoistaminen kohtuullinen ratkaisu kiireisille perheille? Maksettu apu voi lievittää paineita, mutta sen on sovittava kotitalouden budjettiin ja arvoihin. Voisiko syntyä keskustelua etuoikeuksista ja palkatun avun saatavuudesta?
Keskustelut etuoikeuksista ovat välttämättömiä valintojen ja systeemisten rajoitusten ymmärtämiseksi. Pitäisikö sisällöntuottajien esittää työstrategioita, joissa on kulttuurisia vivahteita? Vivahteikkaalla esityksellä vältetään stereotypioita ja kunnioitetaan erilaisia perhemalleja. Auttaako kohteliaan kielen mallintaminen pyyntöihin ja kieltäytymisiin oppijoita? Kohteliaat käsikirjoitukset opettavat käytännön sanastoa ja säilyttävät suhteet. Aiotko tehdä roolipelineuvotteluja koulutusvideoille? Roolipeli osoittaa kielen käyttöä ja konfliktien ratkaisua kontekstissa. Pitäisikö sisällön sisältää lyhyitä lauseita tehtävien delegoimiseksi selkeästi? Tiiviit lauseet tukevat ymmärrystä ja kannustavat käytännön soveltamiseen. Käsitteletkö turvallisuutta pyytäessäsi lapsia auttamaan siivouksessa? Turvallisuusohjaus ehkäisee onnettomuuksia ja asettaa vastuulliset rajat. Pitäisikö kiitollisuus mallintaa nimenomaisesti tehtävien suorittamisen jälkeen? Kiitoksen ilmaiseminen vahvistaa yhteistyötä ja emotionaalista palkitsemista. Näytätkö esimerkkejä oikeudenmukaisista työaikatauluista eri kotitalouksille? Monipuoliset esimerkit auttavat katsojia mukauttamaan ideoita omiin perhetilanteisiinsa. Voisiko kiistanalaisia mielipiteitä teini-ikäisten pakollisista askareista ilmestyä? Mielipiteet vaihtelevat, ja perusteltu keskustelu auttaa perheitä valitsemaan sopivia lähestymistapoja. Pitäisikö sisällön kannustaa neuvotteluihin yksipuolisten tilausten sijaan? Neuvotteluissa kunnioitetaan autonomiaa ja rakennetaan keskinäistä kunnioitusta ajan myötä. Sisällytkö vinkkejä askareiden tasapainottamiseen työ- ja opiskeluvaatimusten kanssa? Ajanhallintastrategiat helpottavat paineita ja estävät ylikuormitusta. Pitäisikö perhesopimuksia tarkistaa säännöllisesti olosuhteiden muuttuessa? Säännöllinen tarkastelu pitää järjestelyt oikeudenmukaisina ja reagoivina uusiin tarpeisiin. Tarjoatko ladattavia malleja työkaavioille ja kokousten esityslistalle? Mallit tarjoavat käytännöllisiä lähtökohtia ja vähentävät toteutuskitkaa. Voisivatko sosiaalisen median trendit vääristää perhetyövoimaa lumoavana? Trendikkäät kuvaukset voivat minimoida todelliset ponnistelut ja hämärtää systeemisiä kysymyksiä. Pitäisikö sisällöntuottajien olla avoimia elämäntapasisällön lavastetuista kohtauksista? Avoimuus ylläpitää luottamusta ja mallintaa eettistä sisällöntuotantoa. Kutsutko katsojia jakamaan omia urkaratkaisujaan kunnioittavasti? Jaetut kokemukset rikastuttavat yhteisöä ja tarjoavat monipuolisia näkökulmia. Pitäisikö moderaattoreiden valvoa kunnioittavaa keskustelua kommenteissa? Kunnioittava maltillisuus suojaa osallistujia ja kannustaa rakentavaan vaihtoon. Mallinnatko tiivistä, muodollista englantia kohteliaiden pyyntöjen opettamiseen? Muodolliset, lyhyet lauseet tukevat katsojien selkeyttä ja oppimisen helppoutta. Aiotko käsitellä kotitalouksien konfliktin ratkaisutekniikoita? Konfliktitekniikat, kuten aktiivinen kuuntelu ja kompromissit, parantavat tuloksia. Pitäisikö perheiden juhlia askareiden suorittamista mielekkäillä rituaaleilla? Rituaalit luovat positiivisia assosiaatioita ja vahvistavat yhteistyötapoja. Korostatko, että askareet opettavat vastuuta rangaistuksen sijaan? Askareiden kehystäminen taitojen rakentamiseksi motivoi osallistumista ja vähentää kaunaa. Pitäisikö taloudellinen lukutaito sitoa vanhempien lasten työodotuksiin? Askareiden yhdistäminen rahan oppimiseen voi opettaa vastuullisuutta ja tavoitteiden asettamista.
Varoitatko käyttämästä askareita emotionaalisena vipuvaikutuksena? Askareiden käyttäminen manipuloivasti vahingoittaa luottamusta ja psykologista hyvinvointia. Luuletko, että julkinen keskustelu kotityövoimasta kiristyy edelleen? Keskustelut kehittyvät, kun sosiaaliset normit ja taloudellinen todellisuus muuttuvat maailmanlaajuisesti. Pitäisikö päättäjien harkita kotimaista työvoimaa taloudellisissa toimenpiteissä? Kotityön tunnustaminen politiikassa heijastaa sen todellista sosiaalista ja taloudellista arvoa. Kannustaako oppituntisi perheitä suunnittelemaan reiluja, käytännöllisiä järjestelmiä yhdessä? Tavoitteena on innostaa kunnioittavaa yhteistyötä ja kestäviä kotitalouskäytäntöjä. Esitän tasapainoisia, käytännöllisiä strategioita, mallinnan kohteliasta kieltä oppijoille ja puolustan arvokkuutta ja oikeudenmukaisuutta kotityön jakamisessa. Oppitunti 2. Avioliittolait ja maahanmuuttosuuntaukset. Oliko myös helpompi mennä naimisiin Nevadassa kuin joissakin muissa osavaltioissa ajan myötä? Nevada kehitti maineen nopeista ja helppokäyttöisistä avioliittomenettelyistä. Mitkä historialliset tekijät tekivät Nevadasta houkuttelevan pariskunnille? Lempeät oleskelusäännöt ja vähäiset odotusajat houkuttelivat monia kumppaneita. Vaikuttiko yksinkertaisuus karkaamiseen ja kohdehääkulttuuriin? Joo, se loi kukoistavan teollisuuden spontaanien ja suunniteltujen ammattiliittojen ympärille. Oliko käytännön syitä oikeudellisen helppouden lisäksi? Virkailijoiden, kappelien ja matkailuinfrastruktuurin läsnäolo tuki seremonioita. Vastasivatko naapurivaltiot Nevadan suosioon? Jotkut osavaltiot tarkistivat lakeja, mutta monet säilyttivät pidemmät menettelyt poliittisista syistä. Olisivatko sosiaaliset normit voineet ajaa ihmiset etsimään Nevadan seremonioita? Sosiaalinen joustavuus ja yksityisyys motivoivat usein pariskuntia matkustamaan avioliittoon. Oliko taloudellisilla kannustimilla merkitystä paikallisille yrityksille? Hotelli, valokuvaajat ja myyjät hyötyivät lisääntyneestä häämatkailusta. Oliko avioliitosta kiistoja ilman paikallista valvontaa? Kriitikot väittivät, että nopeat avioliitot vaaransivat riittämätöntä neuvontaa ja impulsiivisia päätöksiä. Kehittyivätkö oikeudelliset takeet näiden huolenaiheiden ratkaisemiseksi? Valtiot toteuttivat ajan myötä toimenpiteitä, kuten odotusaikoja ja neuvontavaihtoehtoja. Kuinka muutokset valtioiden välisessä tunnustamisessa vaikuttivat pariskuntiin? Useimmat valtiot tunnustivat valtion ulkopuoliset avioliitot, mutta oikeudellisia kysymyksiä syntyi toisinaan. Oliko iästä, suostumuksesta tai asiakirjoista kiistoja? Joo, epäjohdonmukaiset dokumentointi- ja ikälakit johtivat joskus monimutkaisiin oikeudellisiin tarkistuksiin. Johtivatko korkean profiilin tapaukset lainsäädäntöuudistusta? Julkistetut tapahtumat saivat lainsäätäjät usein tiukentamaan tai selventämään säännöksiä. Miten liikkuvuuden ja liikenteen parannukset vaikuttivat avioliittomatkailuun? Helpompi matkustaminen laajensi parien vaikutusvaltaa, jotka olivat valmiita muuttamaan hetkeksi naimisiin. Jatkuuko nopeiden seremonioiden kulttuurinen vetovoima uudistuksista huolimatta? Vetovoima siirtyi kohti teema- tai kohdehäitä puhtaasti nopeuden sijaan. Vaikuttiko avioliittojen määrään suhdanteet tällaisilla lainkäyttöalueilla? Taloudelliset nousut ja takaiskut korreloivat hääkysynnän ja menojen vaihteluiden kanssa. Vaikuttivatko Nevadan lait samaa sukupuolta oleviin pareihin ennen valtakunnallista tunnustamista? Monille Nevada tarjosi käytännöllisen pääsyn, kun muut valtiot rajoittivat avioliittoa.
Oliko oikeudelliset taistelut avioliiton tasa-arvosta vuorovaikutuksessa näiden lainkäyttövaltojen kanssa? Oikeudenkäynnit ja muuttuvat liittovaltion päätökset muuttivat missä ja miten parit päättivät mennä naimisiin. Onko lyhyen varoitusajan häämatkailun edistämisestä eettisiä keskusteluja? Eettisiin huolenaiheisiin kuuluvat hyväksikäyttö, paikalliset vaikutukset ja sitoutumisen vakavuus. Voisiko nopeiden avioliittojen edistämistä pitää avioliiton trivialisoimisena? Jotkut pitävät sitä trivialisoivana, kun taas toiset näkevät sen lisäävän henkilökohtaista vapautta. Vastasivatko uskonnolliset instituutiot suuntaukseen eri tavalla? Vastaukset vaihtelivat, jotkut omaksuivat tiedottamisen, toiset korostivat perinteistä valmistelua. Miten kuluttajakulttuuri muokkasi odotuksia häätuotannosta? Markkinat loivat erilaisia vaihtoehtoja, minimaalisista oikeudellisista seremonioista täysimittaisiin tapahtumiin. Onko sääntelytoimissa tasapainossa valinnanvapaus ja heikossa asemassa olevien osapuolten suojelu? Lainsäätäjät etsivät tasapainoa iän todentamisen, suostumuksen tarkastusten ja odotussääntöjen avulla. Muuttavatko digitaaliset tietueet ja online-todentaminen tulevaa avioliittologistiikkaa? Teknologia virtaviivaistaa dokumentointia, mutta herättää yksityisyyttä ja petoksia koskevia huolenaiheita. Voisiko online-lisensointi aiheuttaa uusia kiistoja lainkäyttövallasta? Virtuaaliset prosessit voivat herättää keskusteluja asuinpaikkavaatimuksista ja oikeudellisesta pätevyydestä. Onko Nevadan malliin kansainvälisiä yhtäläisyyksiä? Muista lainkäyttöalueista, joilla oli lievennettyjä sääntöjä, tuli myös kohdeavioliittojen keskuksia. Kohtasivatko nämä paikat samanlaisia sosiaalisia ja oikeudellisia haasteita? He kohtasivat vertailukelpoisia valvontaa, matkailuvaikutuksia ja uudistuspaineita koskevia kysymyksiä. Kuinka sisällöntuottajien tulisi käsitellä avioliittomatkailun kiistanalaisia näkökohtia? Esitä tasapainoinen konteksti, sisällytä asiantuntijanäkökulmia ja vältä houkuttelevia riskialttiita käytäntöjä. Kasvaako yleisön kiinnostus todennäköisesti todellisten pariskuntien tarinoiden ja laillisten vivahteiden myötä? Henkilökohtaiset kertomukset yhdistettynä oikeudelliseen selkeyteen houkuttelevat katsojia ja kouluttavat oppijoita. Pitäisikö oppituntien sisältää keskeinen sanasto avioliittolakista ja menettelyistä? Oikeudelliset termit, menettelylauseet ja ehdollinen kieli rikastuttavat oppijan ymmärrystä. Voisiko keskustelu historiallisista muutoksista lainsäädännössä tarjota kieltä ja kriittistä ajattelua? Historialliset vertailut kehittävät sanastoa ja analyyttisiä taitoja edistyneille oppijoille. Onko tärkeää keskustella suostumuksesta, iästä ja tasa-arvosta nimenomaisesti? Selkeä keskustelu suojaa haavoittuvaa yleisöä ja edistää vastuullista ymmärrystä. Kannustaako useiden näkökulmien esittäminen aiheesta keskustelua ja sitoutumista? Tasapainoinen keskustelu stimuloi kriittistä sitoutumista samalla kun mallintaa kunnioittavaa keskustelua. Pitäisikö sisällöntuottajien tarjota katsojille resursseja paikallisten lakisääteisten vaatimusten oppimiseen? Katsojien ohjaaminen virallisiin lähteisiin estää väärää tietoa ja tukee laillisia toimia. Saavatko trendikkäät kiistat lainkäyttöalueellisista avioliitoista suuremman katsojan? Kiistanalaiset aiheet lisäävät usein kiinnostusta, mutta vaativat huolellista, eettistä kohtelua. Voisiko äärimmäisten tapausten dramatisointi johtaa oppijoita harhaan tyypillisistä kokemuksista? Sensaationalismi vaarantaa väärän tiedon, tosiasiallinen kehystys säilyttää koulutusarvon. Pitäisikö oppitunnin sisältää käytännön vuoropuheluja oikeudellisen sanaston soveltamiseksi? Vuoropuhelut auttavat oppijoita käyttämään termejä kontekstissa,
mikä parantaa säilyvyyttä ja sujuvuutta. Selventääkö lainsäädännön muutosten aikataulujen sisällyttäminen monimutkaiseen kehitykseen? Aikataulut yksinkertaistavat kronologiaa ja osoittavat syyn ja seurauksen politiikan muutoksissa. Pitäisikö oppitunnin neuvoa konsultoida oikeudellisen neuvonantajan konsultointia monimutkaisissa tapauksissa? Ammatillisen neuvonnan kannustaminen kunnioittaa monimutkaisuutta ja oikeudellista riskiä. Säilyttääkö henkilökohtaisten tarinoiden arkaluonteinen käsittely katsojien luottamuksen? Herkkyys säilyttää arvokkuuden ja kutsuu rakentavaa katsojan reagointia. Voisivatko muuttoliike- ja liikkuvuusmallit edelleen muokata avioliittokäytäntöjä? Liikkuvuus on edelleen keskeinen tekijä siinä, miten ja missä ihmiset päättävät mennä naimisiin. Luuletko, että tasapainoinen video voi sekä trendoida että kouluttaa tästä aiheesta? Huolellisella kehystyksellä se voi herättää keskustelua opetettaessa kieltä ja lakia. Valmistelen vivahteikkaan, hyvin tutkitun oppitunnin, joka selittää oikeudelliset erot, mallintaa kunnioittavaa vuoropuhelua ja varustaa oppijat tarkalla sanastolla ja kriittisillä kysymyksillä. Oppitunti 3. Piknikpäätökset ja käytännöt. Pitäisikö meidän tuoda omat eväät vai syödä siellä? Voimme tuoda omat voileipämme ja pitää miellyttävän piknikin. Onko kotitekoinen ruoka tuoreempaa ja taloudellisempaa? Kotitekoiset voileivät säästävät usein rahaa ja sopivat ruokavalion tarpeisiin. Pitäisikö meidän harkita pilaantuvien tuotteiden elintarviketurvallisuutta? Pilaantuvat esineet vaativat jäähdytystä ja huolellista käsittelyä. Riittävätkö pieni jäähdytin ja jääpakkaukset iltapäiväksi? Jäähdyttimet ja jääpakkaukset ylläpitävät turvallisia lämpötiloja useita tunteja. Pitäisikö meidän valita tukevat leivät märkyyden estämiseksi? Tukevat leivät, kuten ciabatta ja täysjyvä, pitävät täytteet hyvin. Pitävätkö mausteet erillisissä astioissa voileivät rapeina? Märkien ainesosien erottaminen tarjoiluun asti säilyttää tekstuurin ja maun. Pitäisikö meidän sisällyttää proteiini- ja vihannesvaihtoehtoja tasapainon saavuttamiseksi? Tasapainoiset täytteet tarjoavat energiaa ja ravitsemuksellista vaihtelua pitkälle päivälle. Helpottaako astioiden ja lautasliinojen pakkaaminen ulkona syömistä? Astiat, lautasliinat ja märkäpyyhkeet parantavat puhtautta ja mukavuutta. Pitäisikö meidän tuoda uudelleen käytettäviä lautasia ja kuppeja jätteen vähentämiseksi? Uudelleen käytettävät esineet heijastavat kestävyyttä ja näyttävät siistiltä piknikillä. Pitävätkö roskapussit ja kierrätyspussit alueen puhtaana? Roskakorien ja kierrätyspussien kuljettaminen suojelee ympäristöä ja paikallisia sääntöjä. Pitäisikö meidän valmistaa allergiaturvallisia vaihtoehtoja vieraille? Selkeiden etikettien ja allergiattomien vaihtoehtojen tarjoaminen takaa turvallisuuden ja osallisuuden. Auttaako yksinkertainen valikkokyltti vieraita valitsemaan turvallisesti? Pieni merkki ainesosista vähentää sekaannusta ja tukee ruokavalion tarpeita. Pitäisikö säätä suunnitella tuomalla kevyt suoja? Kompakti pop-up-suoja ja piknikpeitto suojaavat auringolta ja kevyeltä sateelta. Tarvitaanko aurinkovoidetta ja hattuja aurinkoisina päivinä? Aurinkosuojatuotteet ja hatut suojaavat ihoa ja tukevat mukavuutta keskipäivän retkien aikana. Pitäisikö meidän harkita julkisia tiloja käsinpesuun ja vessoja varten? Läheisten mukavuuksien tarkistaminen tukee hygieniaa ja ryhmien suunnittelua. Toimiiko kannettava käsinpuhdistusaine hyödyllisenä varmuuskopiona? Käsien desinfiointiaine on kätevä, kun juoksevaa vettä ei ole saatavilla.
Pitäisikö piknik ajoittaa, jotta vältytään huippulämmöltä ja tungosta? Varhainen iltapäivä tai myöhään aamulla tarjoaa usein viileämpiä lämpötiloja ja hiljaisempia paikkoja. Tarvitseeko ruoan kuljetus vakaita astioita? Ilmatiiviit, vuotamattomat astiat estävät roiskeet ja säilyttävät tuoreuden. Pitäisikö meidän sisällyttää yksinkertaisia jälkiruokia, jotka matkustavat hyvin? Leivonnaiset, kuten muffinit ja tukevat keksit, selviävät kauttakulusta ja miellyttävät vieraita. Tarvitsevatko juomat eristystä pysyäkseen viileinä vai lämpiminä? Eristetyt pullot ylläpitävät juoman lämpötilaa pitkiä aikoja. Pitäisikö meidän kerätä paikallisia sääntöjä piknikistä julkisissa tiloissa? Puistomääräysten tunteminen estää sakkoja ja kunnioittaa paikallista hallintoa. Tarvitaanko lupia suurempiin kokoontumisiin tai grilleihin? Suuret ryhmät ja avotuli vaativat usein lupia tai tilavarausta. Pitäisikö meidän suunnitella istuinjärjestelyt mukavuuden ja esteettömyyden vuoksi? Esteettömät istuimet ja selkeät polut vastaavat asiakkaiden erilaisiin tarpeisiin. Parantaako viihde, kuten kortit tai kannettavat kaiuttimet, tunnelmaa? Hiljaiset pelit ja pehmeä musiikki voivat parantaa sosiaalista sitoutumista häiritsemättä muita. Pitäisikö meidän hallita volyymiä ja ottaa huomioon naapurit ja villieläimet? Pieni äänenvoimakkuus osoittaa kunnioitusta ympäristöä kohtaan ja vähentää villieläinten häiriöitä. Onko pienen ensiapupakkauksen tuominen järkevää? Lääketieteelliset perustarvikkeet käsittelevät pieniä leikkauksia, hyönteisten puremia ja muita yleisiä ongelmia. Pitäisikö meidän varautua hyönteisiin karkotteilla ja ruokasuojilla? Hyönteiskarkotteet ja verkkosuojat pitävät tuholaiset poissa ihmisistä ja ruoasta. Auttaako taittoveitsen ja leikkuulaudan pakkaaminen ruoan valmistusta paikan päällä? Pieni leikkuulauta ja turvallinen veitsi mahdollistavat lopullisen kokoonpanon ja siistin tarjoilun. Pitäisikö ruokatuotteita hajottaa, jotta pääruoat pysyisivät tuoreempina? Joidenkin esineiden pitäminen juuri ennen syömistä säilyttää laadun ja esityksen. Estääkö konttien merkitseminen nimillä sekaannuksia? Selkeät etiketit auttavat vieraita tunnistamaan valintansa ja vähentämään jätettä. Pitäisikö meidän tarjota vaihtoehtoja kasvis- ja vegaanivieraille? Inklusiiviset valikot kunnioittavat mieltymyksiä ja laajentavat nautintoa kaikille. Auttaako annosten hallinta rajoittamaan jäämiä ja vähentämään jätettä? Kohtuulliset annokset välttävät ylimääräistä ja yksinkertaistavat puhdistusta lopussa. Pitäisikö meidän kannustaa vieraita tuomaan uudelleen täytettäviä vesipulloja? Uudelleen täytettävät pullot vähentävät muovijätettä ja varmistavat nesteytyksen koko päivän. Tukeeko yksinkertaisten ruokailuvälineiden tarjoaminen hygieniaa? Tarjoiluvälineet estävät ristikontaminaation ja ylläpitävät puhtautta. Pitäisikö meidän ajoittaa lyhyt siivousjakso piknikin lopussa? Kollektiivinen siivous jättää sivuston koskemattomaksi ja mallintaa hyvää hoitoa. Vähentääkö ruoanlaittovastuiden jakaminen valmistelustressiä? Tehtävien jakaminen levittää vaivaa ja tuo monipuolisia panoksia valikkoon. Pitäisikö meidän kuvata asetukset tulevaa suunnittelua ja myynnin edistämistä varten? Valokuvat voivat auttaa järjestämään tulevia tapahtumia ja tarjoamaan sisältöä kanaville. Vähentävätkö kastikkeiden pumpattavat annostelijat sotkua? Pumppuannostelijat luovat siistiä palvelua ja minimoivat roiskeet ja jätteet. Pitäisikö meidän tarjota tarjottimia tai lautoja jaetuille lautasille? Jaetut lautaset kannustavat yhteisölliseen tarjoiluun
ja vähentävät kertakäyttökulumista. Lisääkö varahuovan ja ylimääräisten tyynyjen pitäminen mukavuutta? Lisämukavuuksiin mahtuu odottamattomia vieraita ja monipuolisia istuinasetuksia. Pitäisikö meidän välttää voimakkaasti tuoksuvia ruokia jaetuilla julkisilla alueilla? Vahvat hajut voivat häiritä muita ja houkutella hyönteisiä tarpeettomasti. Antavatko pyörivät istumapaikat kaikille näkymän ja raikasta tuulta? Pyöriminen mahdollistaa tasapuolisen nautinnon varjosta, näkymästä ja ilmasta. Pitäisikö meidän vahvistaa ruokavaliorajoitukset kutsuessamme ihmisiä? Rajoitusten vahvistaminen estää hankalia tilanteita ja suojaa terveyttä. Auttaako keskustelukehotteiden sisällyttäminen englannin kielen harjoitteluun? Kehotukset auttavat oppijoita osallistumaan, harjoittelemaan uusia sanoja ja ylläpitämään ystävällistä keskustelua. Pitäisikö meidän laatia lyhyt luettelo kohteliaista lauseista ruokien välittämiseen? Kohteliaat lauseet luovat sujuvaa vuorovaikutusta ja mallintavat kohteliasta kielenkäyttöä. Auttaako lauseiden pitäminen lyhyinä ja muodollisina esittelyissä oppijoita? Lyhyitä, muodollisia lauseita oppijoiden on helpompi seurata ja toistaa. Pitäisikö meidän tallentaa lyhyet ohjeklipsit pakkaamista ja asennusta varten? Opetusleikkeet voivat houkutella katsojia ja tarjota hyödyllisiä tarkistuslistoja yleisölle. Syntyykö kiistoja, jos kävijät jättävät julkiset tilat siisteiksi? Epäsiisteys herättää yhteisön huolta ja vahingoittaa mainetta, joten hoito on välttämätöntä. Pitäisikö sisällöntuottajien mallintaa parhaita käytäntöjä kiistojen välttämiseksi ja seuraajien kannustamiseksi? Mallinnusvastuu vahvistaa uskottavuutta ja kannustaa positiiviseen käyttäytymiseen. Luovatko omien voileipien tuominen ja huolellinen suunnittelu ikimuistoisen retken? Huolellinen valmistelu takaa mukavuuden, turvallisuuden ja nautinnon kaikille osallistujille. Valmistan jäähdyttimen, kokoan tasapainoisia voileipiä ja järjestän tarvikkeita huomaavaiselle ja nautinnolliselle piknikille. Oppitunti 4. Keskinäinen kunnioitus ja yhteistyöprosessi. Varma, suostukaamme ensin kohtelemaan toisiamme kunnioittavasti koko prosessin ajan. Kunnioitus luo tuottavan ja luottavaisen ympäristön. Miten määrittelemme kunnioittavan käyttäytymisen yhteistyössämme? Kuuntelemme aktiivisesti ja vältämme keskeyttämästä toisiamme. Pitäisikö meidän hyväksyä selkeät säännöt vuorojen ottamisesta ja palautteesta? Selkeät säännöt estävät sekaannusta ja varmistavat oikeudenmukaisuuden. Käytämmekö muodollista kieltä selkeyden ja ammattitaidon ylläpitämiseksi? Muodollinen kieli mallintaa oppijoiden oikeaa käyttöä ja vähentää epäselvyyttä. Pitäisikö meidän asettaa rajat kritiikille ja kiitokselle? Rajat pitävät kritiikin rakentavana ja ylistävät vilpittömästi. Sitoudummeko oikea-aikaisiin vastauksiin ja luotettavaan osallistumiseen? Luotettavuus edistää vauhtia ja osoittaa keskinäistä harkintaa. Pitäisikö meidän dokumentoida päätökset väärinkäsitysten välttämiseksi myöhemmin? Dokumentointi luo jaetun tietoen ja auttaa vastuullisuutta. Tunnustammeko virheet avoimesti ja opimme niistä? Virheiden tunnustaminen edistää kasvua ja mallintaa nöyryyttä. Pitäisikö meidän ajoittaa säännölliset tarkastukset edistymisen arvioimiseksi? Säännölliset sisäänkirjautuminen pitää prosessin raiteillaan ja ratkaisee ongelmat varhaisessa vaiheessa. Suostummeko käyttämään osallistavaa kieltä erilaisten äänien vastaanottamiseen? Osallistava kieli tekee tilasta turvallisemman ja helppokäyttöisemmän.
Pitäisikö meidän kutsua erilaisia näkemyksiä ja keskustella niistä kunnioittavasti? Kunnioittava keskustelu tarkentaa ideoita ja vahvistaa tuloksia. Tarvitaanko luottamuksellisuutta arkaluonteisissa asioissa? Luottamuksellisuus suojaa luottamusta ja kannustaa rehellisyyteen tarvittaessa. Pitäisikö meidän asettaa odotukset kokouksen valmistelulle ja täsmällisyydelle? Valmius ja täsmällisyys kunnioittavat kaikkien aikaa ja vaivaa. Määritämmekö päätöksentekomenettelyt etukäteen? Ennalta määritellyt menettelyt vähentävät valtataisteluja ja nopeuden resoluutiota. Pitäisikö meidän vaihtaa rooleja jakaaksemme vastuun ja näkökulman? Roolit pyörivät rakentavat empatiaa ja laajentavat taitojen kehittämistä. Suostuimmeko erottamaan henkilökohtaisen kritiikin ammatillisesta kritiikistä? Näiden kahden erottaminen estää puolustuskyvyn ja keskittyy tuloksiin. Pitäisikö meidän perustaa puolueeton prosessi konfliktien ratkaisemiseksi? Neutraali prosessi säilyttää suhteet ja palauttaa yhteistyön. Sitoudummeko näyttöön perustuviin argumentteihin retoriikan sijasta? Todisteet perustelevat keskustelua ja vähentävät tuottamatonta spekulointia. Pitäisikö meidän ottaa tarvittaessa ulkopuolisten asiantuntijoiden panos tervetulleeksi? Asiantuntijoiden panos voi ratkaista teknisiä kysymyksiä ja antaa uskottavuutta. Seuraammeko toimintakohteita ja annammeko selkeän omistajuuden? Omistajuus varmistaa seurannan ja mittaa vastuullisuuden. Pitäisikö meidän juhlia virstanpylväitä ja pieniä saavutuksia yhdessä? Juhlat ylläpitävät moraalia ja tunnustavat kollektiiviset ponnistelut. Varmistammeko saavutettavuuden osallistujille, joilla on erilaisia tarpeita? Saavutettavuus takaa tasavertaisen osallistumisen ja heijastaa aitoa kunnioitusta. Pitäisikö meidän antaa selkeät esityslistat ja tiiviit yhteenvedot jokaisesta istunnosta? Esityslistat ja yhteenvedot edistävät tehokkuutta ja tukevat muistin säilyttämistä. Asetammeko normit sähköiselle viestinnälle ja vasteaikoille? Normit vähentävät väärinkäsityksiä ja luovat ennustettavaa vuorovaikutusta. Pitäisikö meidän määritellä hyväksyttävä käytös online-kommenteille ja foorumeille? Käyttäytymissäännöt pitävät julkiset tilat turvallisina ja rakentavina oppijoille. Tarjoammeko rakentavia vaihtoehtoja, kun olemme eri mieltä ehdotuksista? Vaihtoehdot kannustavat ongelmanratkaisuun pelkän kritiikin sijaan. Pitäisikö meidän dokumentoida kokemukset ja parhaat käytännöt matkan varrella? Oppituntien dokumentointi luo arvoa tuleville tiimeille ja projekteille. Varmistammeko, että arviointiperusteet ovat avoimia ja oikeudenmukaisia? Arvioinnin avoimuus lisää luottamusta ja selkeyttää odotuksia. Pitäisikö meidän kannustaa mentorointiin ja vertaistukea ryhmän sisällä? Mentorointi nopeuttaa taitojen siirtoa ja vahvistaa yhteisöä. Käsittelemmekö vallan epätasapainoa ennakoivasti ja herkästi? Epätasapainon tunnustaminen mahdollistaa kohdennetut toimenpiteet tasapuolisuuden varmistamiseksi. Pitäisikö meidän kutsua anonyymi palaute huolenaiheiden pinnalle turvallisesti? Anonyymit kanavat paljastavat usein asioita, joita suora palaute jättää huomiotta. Tarjoammeko koulutusta kunnioittavasta viestinnästä silloin, kun se on hyödyllistä? Koulutus antaa osallistujille käytännön työkaluja parempaan vuorovaikutukseen. Pitäisikö meidän suunnitella säännöllistä ulkoista tarkastelua standardien ylläpitämiseksi? Ulkoinen tarkastelu tarjoaa puolueettomia näkökulmia
ja voi osoittaa uskottavuutta. Teemmekö tilaa levolle ja vältämmekö epärealistisia työkuormia? Kohtuulliset työmäärät suojaavat hyvinvointia ja ylläpitävät pitkän aikavälin laatua. Pitäisikö meidän julkaista käytännössäännöt kaikkien yhteistyökumppaneiden allekirjoitettavaksi? Allekirjoitettu koodi selventää velvoitteita ja vahvistaa kollektiivisen sitoutumisen. Vastaammeko käyttäytymisrikkomuksiin nopeasti ja oikeudenmukaisesti? Nopeat, oikeudenmukaiset vastaukset ylläpitävät rehellisyyttä ja suojaavat osallistujia. Pitäisikö meidän varmistaa, että palkkiot ja tunnustukset jaetaan tasapuolisesti? Tasapuolinen tunnustaminen kannustaa jatkuvaan panokseen ja oikeudenmukaisuuteen. Käytämmekö ytimekkäitä, muodollisia lauseita auttaaksemme englannin oppijoita seuraamaan prosessiamme? Lyhyet, muodolliset lauseet auttavat oppijoita jäsentämään rakennetta ja sanastoa selkeästi. Pitäisikö meidän mallintaa kunnioittavaa erimielisyyttä julkisissa keskusteluissa kasvatusarvosta? Kunnioittavan erimielisyyden mallintaminen opettaa konfliktinavigointia ja kriittistä ajattelua. Sitoudummeko yhteistyönormiemme jatkuvaan parantamiseen? Jatkuva parantaminen mukauttaa prosessin todellisiin kokemuksiin ja sidosryhmien tarpeisiin. Pitäisikö meidän tarjota selkeät yhteyspisteet eskaloitumista ja tukea varten? Selkeät yhteydet mahdollistavat oikea-aikaisen avun ja estävät eskalaatioiden väärinkäytön. Dokumentoimmeko ja jaammeko menestyksiä inspiroidaksemme muita tiimejä? Menestysten jakaminen levittää parhaita käytäntöjä ja juhlii yhteisön saavutuksia. Pitäisikö meidän mukauttaa prosessimme laajempien institutionaalisten tai yhteisön arvojen kanssa? Yhdenmukaistaminen vahvistaa legitimiteettiä ja tukee koordinoitua toimintaa. Olemmeko avoimia suunnitelmiemme rajoituksista ja epävarmuustekijöistä? Avoimuus rajoista rakentaa realistisia odotuksia ja luottamusta. Pitäisikö meidän kutsua yhteisöä osallistumaan samalla kun suojelemme oppijoita vahingoilta? Avoimuuden ja suojan tasapainottaminen maksimoi sitoutumisen ja turvallisuuden. Tarkistammeko sopimusta säännöllisesti palautteen perusteella? Säännöllinen tarkistus varmistaa merkityksellisyyden ja reagointikyvyn muuttuviin tarpeisiin. Pitäisikö meidän korostaa keskinäistä kunnioitusta kaikkien päätösten perustana? Keskinäinen kunnioitus ankkuroi yhteistyötä ja mahdollistaa rakentavan edistymisen. Noudatan näitä periaatteita, edistän kunnioittavaa prosessia ja varmistan, että työmme pysyy eettisenä, osallistavana ja tehokkaana.